We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mä sain snapin. Eikö se olikin WhatsApp-viesti? Antakaa joulurauhaa ihmiselle, kun kuvaa videota, herra jumala. Tervetuloa taas Summerin joulukalenterin pariin. Tänään mä oon kertomassa teille oudoimpia jouluperinteitä ympäri maailmaa. Toisaalta ei meidän suomalaisilla ole mitään sanottavaa, koska meilläkin niinku otetaan porkkanoita ja lanttuja. Ollaan silleen, että hei, jos näille tekee näin, niin siitä tulee hyvää jouluruokaa. Tai sitten kutsutaan se joulupukki kylään ja sitten lapset saa sen polvelle ja laulaa sille lauluja. Mä muistan skidinä, kun mun faija sanoi, että se menee pannuhuoneeseen. Ja sit tulikin joulupukki. Ja mä olin, että oh my god, iskä, missä on joulupukin? Ja sit oli jotenkin tosi kummallista, kun sillä joulupukilla oli samanlaiset silmälasit kuin mun iskällä. Mut harmittaa edelleen, että iskä missasi se joulupukki sinä jouluna. Tästä tulee 5 kummallista perinnettä tai tapaa ympäri maailmaa, jota tehdään jouluna. Venezuela on katolinen maa, niin kuin tosi monet muutkin Etelä-Amerikan maat. Joten Venezuelassa totta kai mennään jouluna kirkkoon. No mut sinne kirkkoon ei tarvi mennä niin kuin normaalisti niin kuin kävellen tai pyörällä tai metrolla tai bussilla tai junalla tai autolla tai pyörällä. Venezuelan pääkaupungissa Caracasissa paikalliset on ottanut tavakseen mennä rullaluistimilla kirkkoon jouluna. Mikä siinä, jos on pistänyt vähän liikaa kalkkunaa suuhun, niin siinähän saa ne joulukilot niinku heti saman tien pois. Vähän tosta meidän lähempää Norjassa, jengi pistää jouluaattona luudat ja kaikennäköiset harjat pois niinku piiloon, koska uskotaan, että silloin noidat tulee ja vie ne, ja sitten ne noidat voi tehdä jotain pahaa. Okei, tää on varmaan mun lemppari. Arizonassa Yhdysvalloissa on olemassa sellainen ammuntakerho, asekerho, tämmönen, ihan siis laillisesti toimiva tietenkin. Ja siellä joulusin on alettu järjestää sellaisia tapahtumia, että voi tulla ottaa kuvan joulupukin kanssa. Joo, kuulostaa ihan normaalilta. Mut sit sillä joulupukilla on tyyli AK-47 kädessä. Mikä huutaa paremmin joulurauhaa kuin se, että sä seisot joulupukin kanssa rynnäkkökiväärit kädessä samassa kuvassa. Okei, Intiassa kristityt on tosi pieni osa väestöä, mutta toisaalta kyllä joulua voi juhlia muutkin, jos haluat. Anyway, Intiassa ei luontaisesti kauheasti kuusia näy. Niin kuusen korvikkeeksi on luonnollisesti sit päätynyt banaanipuut ja mangopuut. Mä oon säästänyt viimeisen parhaaksi teille. Ystävillämme grönlantilaisilla on tapana pistää semmonen pieni lintu, jonka nimi on englanniksi an auk. Ja kääriä se hylkeen nahkaan. Kaivaa se niinku maahan, kaivaa maahan kuoppa, laittaa se sinne, haudata se sinne. Antaa sen olla siellä monia kuukausia. Ja syödä se, kaivaa se ylös ja syödä se jouluna. Nam! Ja mä luulin, että suomalaiset jouluruuat on pahoja. Mikä muu kävis paremmin joulupöytään kuolleen mädäntyneen linnun kanssa, kuin raaka valaan iho. Jos on sitä läskiä. Eli seuraavan kerran, kun mä valitan siitä, että kalkkuna on liian ylikypsää, niin mä ajattelen grönlantilaisia. Tässä oli tämän päivän joulukalenteri luukku. Kelatkaa, mä oon luukku. Huomenna pärähtää taas uusi jakso joulukalenteri ja muistakaa tilata kanavaa, niin saatte aina tietää, milloin meille tulee videoita. Okei, moikka!